Hyvät ystävät, tervetuloa esitelmälliseen konserttiin Janus Starkerin Jalanjäljillä. Olemme nyt Itä-Helsingin musiikkiopistossa Ahti Sonninen salissa. Ja tämä tilaisuus otetaan livenä talteen. Tosin koronan takia paikalla ei ole yleisöä. Mutta toivottavasti sanoma välittyy myös ruudun läpi. Aloitetaan siitä, kuka oli Janus Starker. Starker syntyi Budapestissa 1924 ja kuoli Bloomingtonissa 2013. Hän oli aikansa merkittävimpiä sellotaiteilijoita, joidenkin mielestä jopa merkittävin. Starker esiintyi orkestereiden solistina, kamarimuusikkona, soolokonserteen kaikkialla maailmassa. Ja hän oli niin suosittu, että hän jopa popularisoi tiettyjä sellokirjallisuuden teoksia. Tämän huikean esiintymisuransa lisäksi Starker teki painavan päivätyön pedagogina Bloomingtonissa, Indianassa, Indianan yliopistossa. Ja juuri tämän Amerikassa tehdyn elämäntyön takia Starker usein mielletään amerikkalaiseksi. No toki hän oli amerikkalaistunut, mutta kyllä Starker oli ehta unkarilainen. Siksi jalanjäljet vievät meidät Budapestiin, Unkariin ja kuuluisaan Liszt-akatemiaan, jossa rakentui Starkerin musiikillinen kivijalka. Unkarissa kaikki lähtee liikkeelle kansanmusiikista, joten tähän alkuun kuulemme pienen sikermän unkarilaisia kansanmelodioita. Näitä samoja melodioita myös Zoltán Kodály käytti teoksissaan. Tämä teema, joka esiintyy alussa ja lopussa, kertoo Marosseikin pyöreästä metsästä, jossa asuu 12 lintua. Sille linnulle, joka kertoo kultaseni nimen, annan sokeria. Thank you.
siirrytään Kodain sävellyksiin. Eli soolosonaatti. Kodai sävelsi tämän soolosonaatin sellolle 1915. Ja hän käytti siinä poikkeuksellista viritystä. Eli kaksi alinta kieltä viritetään puolisävel askelta matalammaksi kuin tavallisesti. Tämä sonaatti ei heti valloittanut maailmaa. Sitä pidettiin aluksi lähes mahdottomana esittää. Mutta 1939 kukas muu kuin Janus Starke esitti sonaatin ja siitä alkoi tämä sonaatin maailmanvalloitus. Tosin vielä niinkin myöhään kuin 1960-luvulla sonaatti koki pikkuruisia muutoksia. Tuolloin nimittäin Laszlo Mezső työskenteli sonaatin parissa ja esitti säveltäjälle kysymyksiä muutamista kyseenalaisista kohdista. Ja niinpä kävikin, että säveltäjä oikaisi muutaman painovirheen. Kuulemme nyt tästä kolmiosaisesta teoksesta ensimmäisen osan. Se on Allegro maestoso ma appassionato, eli juhlallisesti, mutta intohimoisesti. Kaksi elementtiä, jotka hyvin sopii unkarilaisuuteen. Thank you.
Ensimmäinen asia, mikä kodan jälkeen tehdään, on viritys, jotta päästään jatkamaan muuta ohjelmaa. Thank you.
antaa hiukan asettua. Meillä on aikaa siis puheita. Vilkaistaan vähän Liszt Akatemia. Legendaarinen Franz Liszt tai Ferenc Liszt perusti Akatemian 1875. Otetaan nyt historialliseksi vertailuvuodeksi vaikka esimerkiksi se, että vielä ei ollut Eiffeltornia rakennettu. Tuon Akatemian historiaan tietysti liittyy lukemattomia suuria nimiä, mutta heistä nyt voidaan mainita vaikkapa Popper, Bartok, Hubajänö, tietysti Kodaj ja Paimon. Liszt Akatemiassa Starkerille, sellonsoiton professorina, toimi Adolf Siffer, ja Siffer puolestaan oli Popperin oppilas. Mainittakoon muuten, että Sifferillä oli sellaisiakin oppilaita kuin monelle ihmiselle tuttuja tai junnareille tuttuja, Tibor de Makula ja Ede Banda, josta myöhemmin tuli Liszt Akatemian professori, ja Banda myös toimi Starkerin sijaisena Indiassa. Myös Ihmolla on vahvat siteet Unkarin ja Budapestin Liszt Akatemiaan. Sieltä ovat kotoisin Geese ja Csaba Silvay, jotka tulivat Itäläisen musiikkiopiston tuolloisen rehtorin Ahti Sonnisen kutsumana. Liszt Akatemian rakennus itsessään on aivan mahtava. Kauniinen konserttisalinen, saleinen ja suurinen luokkineen, upeinen koristeinen värityksineen. Mutta jonkinlainen sydän, ainakin sosiaalisessa mielessä, oli ja on yhä Akatemian aula, tuo monta kymmentä metriä pitkä tila. Sieltä pääsi suoraan tietysti konserttisaliin ja kirjastoon, oliko siellä pingpongkin. Opiskelijat viettivät usein taukoja tuossa aulassa ja mikseivät opettajatkin. Silloin tällöin kuului, tai ei kuulunut, mutta tuntui sävähdys, jos joku hyvin merkittävä henkilö astuu tilaan omina opiskeluvuosina, niin tällainen henkilö saattoi olla vaikkapa Zoltán Kocsis tai Miklós Arany tai Dénes Kováts. Myös Starkerin aikoina samanlainen sävähdys on saatettu kokea kuin Kodaj tai Bartok tai Leo Vaino astuu sisään. Mutta jatketaan Bachin pariin. Bachin kohdalla aina puhutaan siitä, miten eri tavoin teosta voi tai sarjoja voi soittaa. Omalla professorillani Ede Bandalla oli hiukan konstikas ongelma näiden sarjojen kanssa, koska me oppilaat tiesimme toki, että professori oli tehnyt oman edition sarjoista, siis Joseph Zornin niin edelleen. Mutta sitä ei kuulunut julkaistavaksi. Ja syy oli loppujen lopuksi se, että Banda itse kertoi, että jos hän olisi julkaissut teoksen, hän olisi ollut pakotettu soittamaan loppuikänsä niillä nimenomaisilla jousilla ja sormituksilla, mitä editiossa lukee. No, kyllä se editio lopulta ilmestyi, mutta Starker lähestyi tätä ongelmaa hieman toisin. Hän nimittäin äänitti nämä sarjat peräti 5 eri otteeseen. Koska tiedän, että tämä video tulee myös musiikin historian opiskelijoiden pientä musiikkiopistolaisten käyttöön, niin sanon tässä seuraavaa. Bach edusti siis barokkia. Ja sitten myöhemmin hän te törmäätte aikakauteen, sävellysaikakauteen, jota kutsutaan romantiikaksi. Mutta kun esiintyjä keskustelee säveltäjän kanssa, niin säveltäjä pitää tuntea hyvin. Älkää hyvät tuot, kuvitelko. Älkää haksahtako näihin termeihin. Kyllä barokinkin aikana ihmisille ja säveltäjille elämään kuuluu myös
romantiikka. Kuulemme nyt Bachilta, Johann Sebastian Bachilta. Sarja numero 3, C-dur. Tämä sarjan rakennehan on se, että preludi on alkusoittaja, sitten seuraa varsinainen tanssisarja. Sarvaan, hidas Sarvaan, jonka molemmin puolin siis kuullaan.
kahdet tanssit. Jos nyt jotakin haluaa starttelijoita viestiä näiden sarjojen suhteen, niin se on tämä. Jokaisella osalla pitää olla oma kartta päällä.
Listakatemian toisessa kerroksessa on vieläkin Popperin luokka, ja se toimii yhä yhtenä sellistien luokista. Itse opiskelin siinä viereisessä luokassa, mutta opetusnäytteeni unkariksi annoin tuossa Popperin luokassa. Ketju Popperista Starkeriin oli siis se, että Popperin oppilaana oli Adolf Siffe, ja Siffe puolestaan oli Starkerin opettaja. Popperista kerrottakoon nyt sekin, että hän on se kaveri, jolle Brahms, Johannes Brahms, omisti sellosonaattinsa, ja jonka kanssa myös esiintyi usein. Popper itsekin oli varsin tuottelias säveltäjä. Hän teki sellolla 75 teosta. Eräs tunnetuimmista kokoelmista on 40 etyydiä. Ja no, etyydit ovat etyydejä, mutta kyllä niistä on kappaleiksikin. Otetaan Listakatemian toisesta kerroksesta suora tulahdus ja kuunnellaan Popperin etyydit. Numero 6.
Starkel teki elämässään pitkän matkan, ei vain maantieteellisesti, vaan muutenkin. Keskitysleiri koitui Starkelin kohtaloksi, ja noissa oloissa kaksi Jaanuksen sisarusta ilmeisesti ammuttiin. No, Jaanus selvisi ja emigroitui Amerikkaan 1948. Erittäin luotettavalta taholta olen kuullut, että Jaanuksen äiti antoi pojalleen Amerikan lähtiäislahjaksi papukaijan, jolle oli opetettu lausahdus diakoroi Jaanuksen, eli harjoitti Jaanuksen. Ja kyllähän Jaanuksen harjoitti. Kodain ja Bachin lisäksi Gaspar Cassadó soolosarja oli yksi merkittävimmistä teoksista Starkelin ohjelmistossa. Tänään kuulemme ensimmäisen ja viimeisen osan tuosta kolmiosaisesta teoksesta. Ensin osa preludio fantasia. Thank you.
Janos Starker oli pedagogi henkeen ja vereen. Selvo-oppilaiden lisäksi hän järjesti myös niin sanotusti suurelle yleisölle tilaisuuksia, jossa hän soitti, mutta sitten yleistajuisesti avasi sellonsoiton maailmaa. Otetaan tähän väliin kolme viestiä Starkerilta. Nämä on suurin piirtein tarkkoja lainauksia luen. Ei ole kehityksen kannalta väliä, minkä ikäinen olet. Jos olet lahjakas ja nuorena saanut myös paljon tukea, hyvä, nauti siitä. Mutta lahjakkuutesi ja saamasi tuki on samalla velvollisuus. Eli Starker korostaa sitä, että iällä ei ole kehityksen kannalta merkitystä. Mainittakoon, että muun muassa Edemanda, josta siis tuli professori Ristakatemian, aloitti sellonsoiton 13-vuotiaana. Ja muuan Pablo Casals aloitti sellonsoiton 12-vuotiaana. Sitten toinen viesti. Kun pyrkii kehittymään, se on kuin kiipeäsi kukkulalle. Kukkulan huipulle päästyä on juhlava olo, hyvä. Mutta seuraava kukkula häämöttää jo näköpiirissä. Tätä jatkuu loputtomiin. Se voi katketa ainoastaan kahdesta syystä. Jos et enää tiedä, miten seuraavalle kukkulalle pääset, eli saavutat limittisi. Tai jos joku jää juhlimaan jollekin kukkulalle päästyä, jää juhlimaan ja nauttii loppuelämänsä siitä tasosta, silloinhan kehitys pysähtyy. Kolmas asia. Musiikin tulee olla yhtä tärkeä kuin ruoka tai juoma tai kengittäminen. Jos ei ole, ei kannata olla muusikko. Kuuntelemme nyt viimeisen osan kassetista, eli Intermezzo e Danza Finale. Thank you.
tärkeä kuoli Amerikassa. Mutta haluan uskoa sentimentaalisesti, että hänkin kaipasi kotiin. Nimittäin kokemukseni perusteella unkarilainen haluaa aina takaisin kotimaan. Tämän musiikillisen matkamme päättää unkarilainen kansanlaulu Csillagok, Csillagok, jossa vaeltaja etsii tietä rakkaansa luokse. Ja onneksi tähdet valaisevat reittiä. Tuo rakashan, sehän voi olla myös kotimaa. Eli Csillagok, Csillagok. Entisenä junnarina haluan kertoa kiitollisuuteni Itä-Helsingin musiikkiopistolle, Gesalle Zaballe, Listakatemialle ja tietysti Starkille. Nykyisenä Suomen Kodaiseuran puheenjohtajana haluan Kodaiseuran puolesta tervehtiä kansainvälistä Kodai-viikkoa ja kiittää yhteistyöstä sen taiteellisia johtajia Csilla Tuhkasta ja Kristina Jonttua. Kaikille oikein hyvää jatkoa.